ulkokehällä. Miltä tuntuu olla ulkopuolella? Siinä joutuu tekemään töitä, jottei oman arvon tunne lipsahda hyppysistä. Ettei kapsahda oikeutuksen kokemukseen ja siitä katkeruuteen. Ettei maailma näyttäydy niin, että nuo tuolla ovat sisällä ja minä olen ulkona eikä minua kutsuttu leikkiin mukaan. Vaatii voimaa ja rohkeutta silloin tarkentaa siihen omaan vahvaan ytimeen. Olla vetämättä kaihtimia ikkunoiden eteen. Osoittaa verhonraosta syyttävästi, että nuo tuolla ovat syyllisiä. Miltä tuntuu olla marginaalissa? Siinä on viivottimella vedetty viiva, jonka toisella puolella on leveästi tilaa ja toisten täytyy ahtautua kapeaan koloon. Leveä uhkaa määritellä sen kapean ja kapea huutaa, että väärin on viiva vedetty ja väärin on ymmärretty tämä. Mutta jotakin poikkeuksellista on ulkopuolella ja marginaalissa. Olen kerännyt tästä viisauksia, jotka kasvavat minussa ja sydämessäni. Odota vielä. Hän taas nousee. Hän katsoo etäältä ja pystyy näkemään kokonaisuuden tavalla, joka likeltä ei näyttäydy. Hän rohkeasti tarttuu epäkohtiin. Hänellä ei usein ole mitään hävittävää. Hän saa vimmansa olemassaolon oikeutuksen taistosta, elämän ja kuoleman kysymyksistäkin. Hän ei pysähdy rajoihin, vaan ylittää niitä ennakkoluulottomasti. Katsoo rajaa ensin tuolta ja sitten vielä tuolta puolen. Työntää marginaaleja. Piirtää kaarevia ja mutkikkaitakin viivoja. Katkoviivoja. Himmeneviä ja sulautuvia rajoja. Ja sitten kuitenkin tunnen syvästi keränneeni etuoikeuksien kehällä sylillisen rikkauksia. Olen ainakin muutamat rajat ja marginaalit jättänyt taakseni myös matkan varrella. Olen valinnutkin matkata ympyrästä toiseen. Valinnut paikkaani ulkokehillä.